Hei vaan! Sittenpä jatketaan taas historiallisten 1300-luvun mestarijousiampuja Taybughan ohjeiden ja näkemysten pohjalta huolellisesti käsityönä valmistettujen mamelukki nuolijäljennösten ihmettelyä. Tässä videosarjassa siis tutkitaan tiettyjä saraseeni jousiammunnan osa-alueita käyttäen paitsi muinaisia mamelukkisotilaiden tekniikoita myös mahdollisimman samankaltaisia nuolia. Ja tällä kertaa perehdytään tarkemmin noiden nuolten erityispiirteisiin, ominaisuuksiin ja herkullisiin pieniin yksityiskohtiin. Opitaan muun muassa sekin, miten ampujan oma käsi voi toimia mittatikkuna nuolten eri osien suhteen. Ja opitaan varmasti paljon muutakin. Luonnollisesti mamelukeilla oli käytössä vaihtelevan mallisia nuolia, mutta sodan käynnissä tarvittavaa mestarillista tehokkuutta, tarkkuutta ja nopeutta ajatellen Taybughalla oli selkeä näkemys siitä, millainen nuoli on paras toimia. Nämä nuolet on tehty kärjistä nokkiin noiden ohjeiden pohjalta käyttäen lähteenä Taybughan kuuluisaa jousiammuntaopasta, joka nykyään tunnetaan paremmin käännösversiona Saracen archery. Käydään siis nuoli läpi kärjestä nokkiin ja tutustutaan Taybughan kriteereihin ja katsotaan, miten ne näissä nuolissa toteutuvat. Aloitetaan kärjestä. Taybugha listaa useita erimallisia nuolenkärkiä, mutta toteaa yksioikoisesti, että luotettavimpia ja tehokkaimpia nuolenkärkiä ovat sellaiset, jotka ovat kolmion tai neljön muotoisia poikkileikkaukseltaan. Eli potkin tyyppistä kärkeä tässä haetaan, ajatellen luonnollisesti tehokkuutta taistelukentällä ja haarniskoinnin läpäisykykyä. Näissä nuolissa kärjet ovat poikkileikkaukseltaan neliönmuotoiset ja käsin taottua terästä. Mittasuhteet voivat tietenkin vaihdella, tämä on vielä aika vaatimaton piikki. Kärjet ovat aina ruodollisia ja lisäksi niiden paino on tarkkaan määritelty. Taybughan mukaan kärjen tulisi painaa 1/7 koko nuolen massasta. Näillä nuolilla tuo ohjesähdö täyttyy. Ja luonnollisesti minulla on näitä nuolia normaaliin ammuntaan myös taulukärjellä varustettuna. Myös nuo taulukärjet ovat ruodollisia ja painosäännön mukaisia. Nuolivarren profiilin suhteen molempia päitä kohti kapeneva muoto mainitaan parhaana. Ja noin se menee myös näissä nuolissa. Taybughan ei käytä yleisesti tunnettua barrel chaperin, tynnyrin muotoinen kavennustermiä, vaan puhuu ohranjyvän muodosta. Muitakin kavennustapoja luonnollisesti käytettiin ja tasapaksut nuolet mainitaan aina kaikkein huonoimpana vaihtoehtona. Myös sulituksen suhteen mamelukeilla oli käytössä vaihtelevia ratkaisuja niin sulkien määrän, mittasuhteiden kuin muodonkin puolesta. Taybugha listaa osuvasti erityyppisen sulituksen vaikutuksia nuolen lentoon, mutta asettaa myös selkeät raamit sille, miten kaikkein käyttökelpoisin sulitus tulisi toteuttaa. Ja noiden ohjeiden pohjalta näiden nuolten sulitus on toteutettu seuraavasti. Pitkä ja matala sulitus on parempi kuin lyhyt ja korkea. Pisimmillään sulituksella saa olla mittaa enintään 6 sormen leveyttä ja lyhimmillään 3. Meillä on käytössä maksimipituus 6 sormen leveyttä. Korkeimmalta kohdaltaan sulka saa olla maksimissaan 1 sormen leveyden korkuinen. Check. Sulkien muoto on luonnollisesti vaihdellut, mutta tämän tyyppinen matala kaari on ollut aikakaudelle tyypillinen. Sitten me päästäänkin nokkiin. Nokin koko ja muoto näyttäytyy mamelukkinuolissa hyvin tärkeänä Saracen jousiammuntaan liitetyn ilmiömäisen nuolten käsittelyn suhteen. Millaisilla nokeilla ylipäätään on ollut mahdollista yltää Taybughan kuvailemien ammuntasuoritusten nopeuteen ja näppäryyteen? No, suunnilleen tällaisilla. Taybughan ohjeiden lisäksi näiden nokkien ennallistamisessa haettiin mallia myös historiallisista nuolilöydöistä. Nämä mamelukkivaltakunnan aikakaudelle ajoittuvat nuolenkappaleet on löydetty kuuluisasta Damaskoksen linnoituksesta. Taybughalla oli tarkat ohjeet myös nokin mittasuhteista. Nokkilomen leveyden tulee olla 1/3 jänteen ympärysmitasta. Tuota ohjetta noudattaen saamme havaita, että nuoli istuu jänteelle melko napakasti, mutta ei liian tiukasti.
Jokuhan saattaisi ajatella, että nopeaa ammuntaa silmällä pitäen nokin puolesta tarjottaisiin enemmän liikkumavaraa, jotta nokitus olisi helpompaa ja nopeampaa. Se ei ole tarpeen. Pelkkä harjoittelu riittää. Nokin syvyyden suhteen sopivaksi mitaksi mainitaan kahden jänteen paksuus. Tuokin sääntö toteutuu näissä nuolissa. Nokin syvyydelle Taybughan ohjeet sallivat kyllä jonkin verran enemmän liikkumavaraa erityyppisiä nuolia ja ampumasuorituksia ajatellen. Ja viimeinen tärkeä nokkipään mittasuhteesta on nokin ja sulituksen väli. Mamluki ja usiampujat käyttivät useita eri tapoja nuolten pitelemiseen nopeaa nokitusta varten ja tästä syystä sorviotteille varattu vapaa tila on erittäin tärkeä. Jokainen omat nuolensa tekevä nopeaa sokkonukitusta harjoittava jousiampuja on tätä varmaan miettinyt. Otteen on oltava pitävä, eikä sulitustakaan huvita suotta tärvelle. Taybughan ohjeiden mukaan parhaat tulokset saavutetaan, kun sulituksen ja nokin pohjan väli on 1,5 sormen leveyttä. Check. Tämä mitta tuntuukin heti hyvin optimaaliselta ja täydentää osaltaan kuvaa siitä, miten nuolia on saatettu pidellä mamelukkien nopean ammunnan tekniikoissa. Olette varmasti huomanneet tähän mennessä, että nämä nuolet on myös koristeltu maalaamalla, eli niin sanotusti vaakunoitu. Tapa on vanha ja luonnollisesti myös mamelukkien tuntema ja käyttämä, ja Taybugha itse asiassa suoranaisesti jopa kehottaa maalaamaan nuolet koristekuvioon. Vaakunakuviointi on ollut vaihtelevaa. Se on voinut olla pelkkää koristelua, tai sitten sisältää nuolia koskevaa tai ampujalle henkilökohtaista tai yliluonnollista merkitystä. Jo aiemmin mainittujen Damaskoksen nuolilöytöjen pohjalta saamme jonkunlaisen käsityksen vaakunoinnin värimaailmasta ja värialueiden ja raitojen muodostamista tyypillisistä malleista. Näiden nuolten vaakunointi sai inspiraationsa noista väreistä ja kuvioista. No entäpä nämä kaksi punaista täplää sitten? Yksi nuolivarren kummallakin puolella. Tämänkaltaista kuviointia on tavattu toistuvasti ja yhden teorian mukaan punaiset täplät saattavat edustaa silmiä. Näin nuolella olisi maaginen näkökyky ja se ehkä löytäisi kohteensa paremmin. Kyseessä on tietysti pelkkä teoria, mutta pitihän näille nuolille myös silmät laittaa. Muutamissa nuolin kriittisissä paikoissa löytyy myös ohutta jännepunosta vahvikkeena ja varmistuksena. Sitä löytyy kärkipäästä, nokin tyvestä sekä sulituksen alku- ja loppupäästä. Nämä ovat nimenomaisesti myös paikkoja, jotka Taybugha kehottaa jännepunoksella vahvistamaan. Ja lopuksi mitataan nuolen painopiste. Nykyään tästä käytetään termiä front of center, eli FOC. Painopisteen vaikutus nuolen lentoon oli totta kai tuttu myös muinaisille jousiampujille, vaikka sitä lähestyttiinkin hieman eri tavalla ja eri termein. Taybughalla on seuraavan kaltainen ohje nuolen painopisteen mittaamiseen. Asetetaan nuoli aluksi vasemman käden etusormen päälle nokkipää kämmentä kohti ja haetaan sen tasapainopiste. Se on nyt tässä kohdillaan. Tämän jälkeen suljetaan nuoli nyrkin sisään etusormen paikkaa vaihtamatta siten, että pikkusormi tulee nokkipäätä kohti. Näin. Tämän jälkeen mitataan toista nuolta avuksi käyttäen etäisyys nokista pikkusormeen. Käännetään nuoli ja mitataan sama etäisyys nyt nuolen kärjestä etusormeen tätä mittanuolta apuna käyttäen. Jos välimatka on sama, eli mittanuoli yltää nyt nuolen kärjestä etusormeen, nuolen tasapainopiste on kohdillaan. Näissä nuolissa se täsmää. Jos tätä yksinkertaistetaan, niin nuolen tasapainopisteen tulisi olla puoli nyrkin leveyttä nuolen mittakeskipisteestä kärkeä kohti.
Jos tätä verrattaisiin moderneihin front of center -suosituksiin, niin huomattaisiin kyllä, että näissä front of center jää selkeästi alakanttiin. Mittaa näillä nuolilla on 32 tuumaa, omaan vetopituuteeni pohjaten tietysti, ja painoa noin 480 grammaa. Nuolen painokin on haettu kohdilleen Taybughan näkemysten pohjalta, joiden mukaan sopiva nuolen paino noin 50 plus paunaiselle jouselle on 480 grainia silloin, kun ammutaan maksimissaan sellaista 60-70 metrin matkaa. Tokihan se nuoli kauemmaskin lentää, mutta tässä haetaan sellaista maksimietäisyyttä, jolloin nuolella on vielä jotain tehoa. Nyt te siis tiedätte, millaisia nuolia täällä käsitellään, kun tätä videosarjaa tästä edelleen jatketaan. Ja seuraavassa osassa perehdyttäänkin siihen, mitä moni mamelukki ja saraseen jousiammuntaan hyvin olennaisesti liittää. Eli kyllä, ensi kerralla tutustutaan vähän tarkemmin nopeaan ammuntaan. Nähdään seuraavassa jaksossa.